huomenta, taikka päivää, taikka moro, taikka terve, taikka jotakin. Mä tein jo yhden videon varmaan toissapäivänä ja maailmankaikkeus päätti, että se ei ollut hyvä, koska mä en löytänyt sitä mistään sitä videota. Se oli sopivasti ihana 6 minuutin pikkuinen video ja sitä ei ole missään. Ja mun oli tarkoitus, mä harvoin enää näytän näitä, vouhotan näillä mun tilaamisilla, mutta nyt tuli semmosia tuotteita, että on pakko vouhottaa. Mutta ei muista siihenkaan, mitä rupesin sanomaan, mutta hyvää sieltä pukkasi joka tapauksessa, ois pukannut. Okei, no aloitetaanpa siitä, että mulle tuli paketti, hyvinvointipaketti, muutama päivä sitten. Ja mähän tillaan mun elämänsä tavoite on, että meidän perhe eläisi ilman niin paljon kuin mahdollista ilman haitallisia kemikaaleja, koska mä oon ymmärtänyt, mitä ne, minkälaisia ne on, minkälaisia voi olla, mitä ne meille voi tehdä. Sen takia mä oon nyt 10 vuotta tilaillut kuukausittain 1 tai 2 hyvinvointipakettia, hyvinvointituotteita, ja se on muuttanut mun elämän täysin. Ja mä toivon näillä videoilla, että säkin herräät ajattelemaan, mitä kemikaalit, lukemaan ne sun inkilistat. Kaikki tää mun toiminta pyrkii siihen, että myöskin sä ymmärtäisit ajatella ihan omilla aivoilla. Ajattelepa ihan itse. Mutta mä nyt kerron, mitä mulle tuli, koska täällä tuli niin ihania. No nämä perusjutut tietenkin tuli. Minks ja nitrot. Nam-nam-ainetta, semmoista kun keskipäivällä meinaa tulla se, että en jaksa millään. Niin tää, paitsi että mä otan sen kyllä aamulla, niin ei tulekaan sitä keskipäivänä, en jaksa, en ala semmoista tilannetta. Se on siis semmoista, siinä on niin paljon aineita, että mun on turha tässä ruveta edes yrittää muistella, että mitä ne on. Mutta se on semmoinen tehopakkaus mulle, että ei mitään väliä. No sitten, tiedättekö, tämä pakkaus, Reconnect, jota mä oon niin kuin kuolaillut tuolla Jenkkisivuilla, kun mä oon käynyt katsomassa, että mä haluaisin, multa puuttuu noin 2 öljyä näistä 4, jotka tässä on. Tässä on 1, 2, 3, 4 öljyä. Joo, mulla on niistä 2, mutta enhän mä tiedä minkälaisia ne 2, jotka multa puuttuu on, ennen kuin minä ne saan tilattua. Ja nyt mä sain ne. Ihanaa. Ja tähän tutustutaan. Ensi lauantaina meillä on kotona semmonen Young Living-päivä, joka tarkoittaa, että me haistellaan öljyt, tullaan tutuksi niiden kanssa. Se oli muistaakseni 12.4, niin tuu mukaan, jos sulla vainkin tuntuu siltä, että sua kiinnostaa. Sitten tuli uusi diffuseri, jossa sama tarina kuin äskettäin. Wonderful diffuseri. Tää on kaunis ensinnäkin. Tää on semmonen, jonka mä pystyn ottaa myöskin reissuihin mukaan. Tänne todennäköisesti laitetaan, enpä näytäkään, katsotaan sitten lauantaina. Mutta diffusereja mulla on vaikka kuinka hurumykketti, mutta yksikään ei ole turha. Kaikki on niin, koska diffuseri on valtavan tärkeä eteeristen öljyjen kanssa, koska meidän hajuaisti toimii ihan eri tavalla kuin meidän kaikki 4 muuta aistia. Niin sen reitti meihin on ihan erilainen. Pitäisikö joskus pitää taas siitä zoomini. Pääsi sitten kuulemaan. Sitten tilasin kurkumaa, koska tää on aarresyö tätä. Mä en tästä mausta enää niin tykkää perusta, mutta aarrelle tää on hyvä. Se ottaa tätä aamuisin aina veen joukossa. Illuminais tilasin itselle mun silmille, mun näyttöpäätesilmille. Ja sitten tätä mä oon varmaan 2 vuotta sitten tilannut.
pari vuotta sitten ehkä Kroatiasta ostanut konferenssista. Sitä ei ole sen jälkeen saanut, mutta nyt se on taas varastossa. Mä en tiedä, onko se pitempään kuin hetken aikaa. Mutta justiinsa loppu entinen tämä. Niin, se on kans semmonen, että sitä ei kannata tässä alkaa selittääkään. Katsotaan tätä sitten lauantaina taas lisää, mutta tää on, Young Livingillä odottaa tämä niinku patenttia, että ne ne on hakenut tälle patentin, koska tämän tuottaminen on vähän eri lailla kuin nuo eteriset öljyt. Okei, longevitia, pitkä elämä, sitä tilasin kans, koska mä nyt tarvitsen tätä. Se on öljysekoitus, siinä on vaikka mitään monenlaisia öljyjä. No onkohan niin, että loput tuli sitten kreipin tilasin. Kreippiä mulla ei vielä ollut niin kuin ravintolisäöljynä, joka tarkoittaa, että siinä on valkoinen etiketti ja 5 millin pullo. Niin, sitä on myös 15 millin pullona punaisilla etiketeillä. Mutta tämä nyt ihan samaa tuotetta, ihan samaa öljyä sillä mukana, mutta laki sanoo, että pankaa tämä 5 millin pulloa valkoisilla etiketillä. Niin te saatte ottaa sitä sisäisesti. Suomen laki on niin jännä. En tiedä, onko se Suomen laki vai mikä laki se on, mutta no kuulkaapa. Sitten tuli ilmaiset tuotteet. Elemi, jos sitä sanotaan köyhän miehen frankinsenseksi, se on edullisempaa kuin frankki, mutta en voi aukua näitä, kun mulla on tuolla hyllyssä, niin olisi ihana nuuskia saman tien. Mutta se on niin kuin mä en ole tykännyt tästä yhtään, tästä öljystä. Sitten yhtäkkiä, koska sitten kun sä et tykkää, niin sä et mene edes haistelemaan niitä. Sitten Merja sanoi mulle kerran, että se on ihana öljy. Mä ajattelin, pitää käydä haistelemassa. Niin se olikin aivan ihana. Koska meidän makumieltymykset öljyjen kanssa vaihtelee. Joten sitäkin mä nyt käytän. Groundingia tuli kans maadoittava öljy. Eteriset öljythän toimii taajuuksilla, öljysekoituksiinkin. Silloin kun ne on täysin luonnosta, silloin kun ne on täysin puhtaita. Mä puhun ainoastaan Young Livingin öljystä, koska mä oon huomannut eron myöskin kaupan hyllyllä myytävien ja näiden välillä. Jos sä tuoksuttelet, jos sun tuoksumaailma on koko aika täysin puhas, kemikaaliton, niin sä kyllä erotat ne tuoksut sitten, kun ne on kemikaalituoksuja. Mutta kuitenkin groundingia tuli ilmaiseksi. Highest potential, aivan highest potential. Mun yksi lemppariöljy. Mä oon käyttänyt sitä aika paljon. Myöskin öljysekoitus. Katohan, täällä on vähän sinetti auki. Mastrante. Oikeastaan tästä mulla ei ole sen enempää nyt täällä. Niin en osaa sanoa. Mutta kuitenkin se on yksittäisöljy. Sitten. Muistaakseni se on yksittäisöljy. Mastrante. On se. Sitten tuli uusi diffuseri, jolle mun täytyy keksiä käyttö, koska mulla on jo yksi lanternidiffuseri. Niin enpä tiedä, mitä tällä sitten tekisi. Mutta enkä edes kyllä ala aukomaan, mutta se on ton näköinen diffuseri. Siinä on kynttilänvalua ja siinä on erilaisia muita valoja, oranssia, punaista, vaaleita ja niin edelleen. Mutta tätä mä en tarvitse mun elämässäni kuin yhden. Hei, siinä oli mun paketti tässä kuussa. Joten, ja vielä kerran, jos sua kiinnostaa nämä asiat, niin tuu lauantaina tänne meille. Niin jutellaan lisää ja haistellaan öljyjä ja nautitaan niistä tuoksuista. Jutellaan vähän ehkä myöskin, että miten tuoksut toimivat, mikä merkitys meidän nenällä on tässä hommassa. Niin meillä on lauantaina ihana päivä tulossa, joten tuu mukaan. Mutta tässä oli mun paketti. Se on moro ja ihanaa päivää sulle tänään ja huomenna ja ylihuomenna, joten heippa!